mukaan. Eli Sulapac-materiaali on tämmöinen uusi, innovatiivinen, kestävän kehityksen mukainen materiaali, joka ei jätä mitään haitallista luontoon tai ei ole mitenkään haitallinen myöskään käyttäjille. Nämä Sulapacista tehdyt korut on tosi kevyitä ja nämä ei myöskään säikähdä mitään voiteita iholla esimerkiksi. Tämä materiaali on alun perin kehitetty kosmetiikkapurkkeihin, joten se on testattu myös erilaisten öljyjen ja rasvojen kanssa. Meidän materiaalissa on näitä puuhippuja, mitkä tuo sitten mukavaa elävyyttä tähän korun ulkomuotoon ja pintaan. Se, miten Sulapac-materiaali eroaa tavallisesta perinteisestä muovista, on se, että me käytetään uusiutuvia biopohjaisia raaka-aineita. Ja me ei myöskään jätetä minkäänlaisia mikromuoveja jälkeen siinä vaiheessa, kun tämä materiaali hajoaa. Eli jos tämä materiaali päätyy vaikka luontoon tai kompostiin, niin mikrobit pystyy tämän materiaalin sitten hyödyntämään. Eikä siitä jää silloin mikromuoveja jälkeen. Tosiaan mä oon tosi iloinen tästä yhteistyöstä Papun kanssa. Tämä on nyt ensimmäinen kerta, kun Sulapac-materiaalista tehdään koruja. Me on jo tehty monenlaisia muita asioita, niin kuin kosmetiikka, purkkeja, pakkauksia, pillejä. Mutta tosiaan erityisesti Papun kanssa meillä on yhteinen arvopohja. Ja sitä myöten olen kyllä hyvin iloinen tästä yhteistyöstä ja siitä, mitä tämä tuo tullessaan.